ja rakkaat nuoret. Kiitos kun olette tulleet vastaanottamaan. Nuorten Suomi rukoilee kansalaisadressin. Me nuoret edustamme niitä. Ehkä ihmettelette, että mistä tässä adressissa on kyse, mistä se on saanut alkunsa. Me nuoret olemme kiinnostuneita tämän maan asioista. Päätökset, joita nyt tehdään, vaikuttavat eniten juuri meidän ja meidän lastemme elämään. Jumala on auttanut Suomea ennenkin, eikä hän tee poikkeusta meidänkään sukupolvemme kohdalla. Arvoisat päättäjät, Suomella on vielä toivoa, kun käännymme Jumalan puoleen. Jumala teitä kaikkia siunatkoon. Maamme hallituksessa palvelevat. Vahvista heitä jumalallisella voimalla siinä vaikeassa ja luukuttavassa työssä, jota he tekevät. Ryöstäkää mun 4-vuotias tyttöni, saatana, sen te rotat teille. Viisaudella ja rohkeudella tehdä päätöksiä Jumalan pelossa. Ja eikö nehän just sano, että ne on niin kuin oikein uhrautunut nyt toimimaan ja tekemään jotain, ne on rukoillut. Mulle se tietenkään ei mun aleman itseni kuva tästä asiasta, vaan tietysti mä yritän löytää tien totuuden ja elämän sitä valosta, mutta me kaikki ollaan. Silti kaikki on päättäjä mukana läsnä ja jatketaan rukousta ja ylistystä kello 18.30 NNK:n tiloissa vuorokat 19 Kaisaniemi. Joo, niin eli siis me pyydettiin kansanedustajia tähänkin tapahtumaan mukaan, mutta kukaan ei tullut. Tohon ne kuitenkin tuli siis ainakin. Siksi kun tämä puolue ei määrästä riippua, voi vaan rauhassa tuolissa kiikkua, niin kuin viisat miehet tekee läkeellä, hiljaa tuprutelle verran alla piippua. Leijäillään pilvilinnoissa, kasseja rapsutellaan, ja sama meno jatkuu vaan. Kaivellaan kuopasta suurempaa, me vielä pudotaan. Leijaillaan pilvilinnoissa, kasseja rapsutellaan, ja sama meno jatkuu vaan. Kaivellaan kuopasta suurempaa, ja lopulta kaikki sinne yhdessä me vielä pudotaan.